tullut autoja. Nyt pitäis luulisi alkavat tulemaan. Se vaan toisen pitäisi mennä vähän edemmäksi, että se pääsee niinku ristituleen vetämään. Niin. Nyt tulee auto. Kaksi. Auto. Meni catwalkille vissiin. Joo. Se on heikko. Mekin on huonossa kuhassa. Se pysähtyy tänne taakse. Se valutti autolle jonnekin alas. No. Auto! Pultti on jossain tuolla takana. Tulee taas auto. Se nokkasit se. Kuoli pois. Joo. Nyt mulla on pommeja vähän liikaa. Tuleeko taas? Tuleeko vielä tulee auto? Loppuu vitoset, saatana. Mullakin loppuu saatana mitä. No. Kenen valo? Se oli sen paljon. Mä tapoin. Joo, me menen sisälle hiilaamaan. Meidän pitää ajaa autolla tonne. Pääsäänkö me tosta välistä jostain tonne alueelle sisälle? Missä kohta? Tuolla lentokoneen takana. Keltainen. Joo, tässä siiven takana on toinen. Ja yksi on tuolla. Tässä suoraan eessä on sitten yksi. 4 laiva. Me tapoin. Sitten nää se 1 kautta. Tulee tuossa. Lentokoneen takana. Me hiilaa. Tulee varmaan täältä vasemmalta puolelta.
Tossa siivellä. Tää hiilaa. Elä, ota rauhassa, ota rauhassa. Meillä on alue. No niin, hyvä. B90 for the win.